Moro! Mä oon Tere ja tässä tulee muutama sananen Marinin hallituksen ennakointikyvyn puutteesta ja siitä, kuinka reaktiivisesti lähes kaikkiin isoihin kansakunnan kohtalon kysymyksiin on reagoitu äärimmäisen pitkällä viiveellä ja hirvittävien tekosyytten ...ryydittämänä. Nimittäin uh, ulkoministeri Pekka Haavisto eilen illalla ilmoitti, että Suomi valmistelee päätöstä venäläisturistien tulon estämiseksi Suomeen. Niin kuin tiedetään, uh, seitsemän kuukautta sitten Venäjä laajensi hyökkäystä Ukrainaan ja siitä lähtien Marinin hallitus on keksinyt erilaisia tekosyitä sille, miksi tuota itärajaa ei saada millään säppiin. Ja, ja nyt vihdoin ja viimein kun Putin eilen ilmoitti osittaisesta liikekannalle panosta niin jopa Marinin hallituksessakin herättiin. Vähän myöhään, mutta herättiin kuitenkin. Ja tämä on erikoinen linjaus siihen nähden, että viime viikkoina on kuultu monta monta puheenvuoroa Marinin hallitukselta ja hallituksen kellokkaalta siitä, kuinka tämmöinen turistiviisumien merkittävä rajoittaminen olisi jotenkin ihmisoikeuksien vastasta tai oikeusvaltioperiaatteen murskaamista ja niin edespäin. Esimerkiksi pari viikkoa sitten, ja mä käsittelin tätä aihetta jo, jo aikaisemmilla videoilla, mutta tota, Viron ulkopoliittisen instituutin Kristi Raikia ja ulkoministeriön virkamies Jussi Tanner keskusteli silloin pari viikkoa sitten Ylen A-studiossa, ja, ja silloin ei meinannut oikein löytyä keinoja ainakaan virkamiehen mielestä sille, että miten tätä asiaa olisi voitu edistää, miten sitä turistiviisumien rajaamista olisi voitu, voitu jatkaa. Samalla tavalla Marinin hallituksen kaikki äänenpainot oli sitä mieltä, että ei voida rajoittaa, ei voida rajoittaa, ei millään voida rajoittaa ja onhan se ihmisoikeus tulla Suomeen turistina Venäjältä ja niin edespäin. Marin kävi kyllä, pääministeri Marin siis kävi itse EU-parlamentissa kertomassa, kuinka hän hirvittävästi haluaisi rajata näitä, näitä turistiviisumeita ja venäläisten matkaamista Euroopassa, mutta tuota, sitten kotimaassa ei kuitenkaan asialle tehty yhtään mitään. Aivan täydellinen imakostuntija ja höpölöpö niin sanottua paskapuhetta, niin kuin meilläpä sanotaan. Ja vielä toissa päivänä SDPn Mattias Mäkynen sanoi A-studiossa seuraavaa. Sitten jos tähän toiseen väylään, tähän lain, lakiin saan kommentoida, niin myös tätä työtä edelleen tehdään, tätä selvitystä edelleen tehdään, ja sillekin on no, sekin vaihtoehto, käydään juurta jaksain läpi. Ei, ei tässä kukaan todellakaan hidastele millään tavalla tai, tai halua pitkittää. Siihen ei ole mitään syytä kenelläkään, vaan nyt etsitään koko ajan keinoja. Pekka Haavisto varmasti ulkoministeri olisi paras vastaamaan siitä, että mikä tämän lainvalmistelun tilanne on. Tämä on mielenkiintoinen analyysi Mäkyiseltä siihen nähden, että Marinin hallitus nimenomaan on viivytellyt seitsemän kuukautta tämän asian kanssa. Ja niin ulkoministeri Haavisto, sisäministeri Mikkosta kuin pääministeri Mariniakin on kerta toisensa jälkeen huudettu kommentoimaan tätä asiaa, kertomaan, että miksi ei ole mahdollista tai miksi asialle ei tehdä mitään. Ja tekosyitä on kuultu sitten perään tai sitten ministerit on ollut jossain piilosilla, mutta asialle ei selkeästikään ole tehty riittävästi. Ja, ja ne tekosyyt oli moninaiset, mutta nyt jännä kyllä reaktiivisesti jälkikäteen niin on päästy taas jollain tavalla niin vankkureiden kyytiin ja nyt sitten tehdään niitä asioita, jotka olisi pitänyt tehdä kuukausia sitten. Tämä nyt on tämmöistä perinteistä äh, demari maskirovkaa, jo, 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 jolla ei ole hirveästi tekemistä totuuden kanssa, mutta sillä yritetään pestä omaa kilpeä vähän puhtaammaksi näiden äh, kaiken näköisten mokailujen jälkeen. Mutta tämä ei ole siis ainoa asia. Tätä hallituskautta nimenomaan on leimannut monenlaiset tämmöiset äh, tuota, ennakointikyvyn puutteet ja, ja yksi oli esimerkiksi koronavirus. Vielä, vielä tuota, vuoden 2020 tammikuun loppupuolella, niin THL-asiantuntija sanoi, että ei ole syytä oikein radikaaleihin toimenpiteisiin tämän viruksen tai pandemian suhteen. Ja, ja tuota, ei todennäköisesti tule Suomeen. Ja hallitus oli ihan tismalleen ää, samalla linjalla. No sitten kun tämä homma alkoi pikkuhiljaa levitä, se oli jo Euroopassa. Ja, ja tuota, ensimmäisiä tautitapauksia alkaa. Tulla niin pääministeri ilmoitti sitten Suomen varautumisesta tuolla tuota eduskunnassa ja sanoi, että Suomessa varmistettuja tautitapauksia on ollut kaksi, ja että Suomi on varautunut tilanteeseen hyvin. No jo tässä vaiheessa tiedettiin, että se tauti tulee takuu varmasti Suomeen. Italiassa oli jo hornankattila päällä ja tuota, tätä tilanteeseen varautumista sopi pikkusen epäillä. No ei mennyt äh, sitten kauaa. Kun, kun tilanne levisi aivan täysin käsiin, Aino-Kaisa Pekonen ää, vastuuministerinä näiden tuota, huoltovarmuusasioiden suhteen vakuutteli meille, että maskeja riittää ja kaikki on hyvin ja on varauduttu hyvin ja on varauduttu hyvin. Kunnes sitten kävi ilmi, että ei ollut varauduttu hyvin eikä ne maskit, maskit riittänyt oikeastaan yhtään mihinkään. Ja, ja vielä siinäkin vaiheessa, kun, kun tuota, tilanne oli levinnyt käsiin ja, ja tuota, ei saatu maskeja, oltiin jälkijunassa niiden tilausten kanssa ja muuta, niin, niin tuota, ainakaan Pekonen sanoi, Ministeri Anokaisa Pekonen sanoi A-studiossa, kun, kun haastattelija kysyi, että mihin maskit riittää, niin vastaus oli, että no riittää mihin riittää. Ja hyvin helpolla matematiikalla olisi pystynyt laskemaan, että ne ei lopulta riitä oikeastaan yhtään mihinkään. Äh, vielä tämänkin jälkeen, tämänkin jälkeen niin tota, Pekonen oli, oli sitä mieltä, että tota, hän on edelleen vilpittömästi sitä mieltä, että olimme varautuneet hyvin suojavarusteella. No ei oltu, tässä vaiheessa tiedettiin jo, että se varautuminen oli ihan, ihan täyttä proskaa, mutta tota, erikoisempaa oli vielä se, että, että tässäkin vaiheessa Pekonen vielä sanoi, että ei voida vielä oikein arvioida sitä, kuinka kauan suojatarvikkeita riittää tai paljonko lisätarve olisi. No hyvin lyhyellä matematiikalla osunut tähän tehdä jonkinlaisia arvioita, mutta jos sulla ei ole mitään aavistusta siitä, että, että kuinka kauan suojatarvikkeita riittää tai paljonko se lisätarve olisi, niin miten sä voit sanoa, että ollaan varauduttu hyvin? Ei tässä nyt ole mitään järkeä. No, sitten jatkettiin vuoteen 2021 ja valko ja Puolan rajalla tapahtuneeseen hybridioperaatioon, jossa valko yritti lähi tuotuja pakolaisia puskea Puolan raja yli. Ja silloin käytiin kovasti keskustelua siitä, että pitäisikö Suomenkin varautua tämmöiseen hybridioperaatioon meidän rajalla, koska meidän laki ei valitettavasti mahdollista rajan sulkemista tämmöisen tilanteen edessä. Ja sisäministeri Ohisalo oli sitä mieltä, niin kuin kaikki muutkin vihreät käytännössä ja, ja iso osa. Ovat vasemmistosta, että, että, ei voida tämmöistä rajoitusta tehdä, että ihmisoikeudet menee ää, tämän edelle. Ja, ja Ohisalo esimerkiksi haasto kokoomuksen Petteri Orpo a tällä tavalla. Ehkä vielä kiinnostaa kuulla noin, niin kokoomuksen näkökulmasta, että sielläkin rajoilla tällä hetkellä eurooppalaisista kuvista nähdään, me tiedetään, että sinne rajoille on kuollut lapsia. Siellä on heikosti liikkuvia, huonokuntoisia ihmisiä, naisia, niin onko kokoomuksen näkemys siis se, että nämäkään ihmiset eivät voisi hakea turvapaikkaa Suomesta? Niin, kyllä se ikävä kyllä tarkoittaa se hybridioperaatio edelleenkin sitä, että yritetään pakolaisia työntämällä epävakatta Suomea vaikkapa tai Puolaa sisäisesti ja myös koko EU-aluetta. Ja siinä tapauksessa ne rajat täytyy pystyä laittamaan kiinni. No, tätä asiaa kommentoi myös pääministeri Marin. Hän ilmoitti, että Suomi ei hyväksy hybridivaikuttamista omilla rajoillaan, mutta tälle asialle ei taaskaan lainsäädännöllisesti tehty yhtään mitään. Venkuloitiin ja vankuloitiin, ei saa tehdä, ei saa kieltää ihmisoikeudet, kansainväliset sopimukset, kunnes sitten äh, Pekka Haavisto. Äh, Täsmensi, että no Suomi ei sulkisi rajaa Puolan tapaan täysin, vaan ehkä vain väliaikaisesti. Tämmöiseen ilmeisesti laki sitten kuitenkin taipu, joskin osa asiantuntijoista sanoi, että ei taivu ja osa sanoi, että taipu. Ja tämäkin asia jäi jollain tavalla kummalliseen limboon ja nyt me kukaan ei todennäköisesti tietä sitä, että jos vaikka Venäjä päättää törkätä 100 000 tai 200 000 öö, pakolaista tuohon meidän rajalle, että miten meidän laki lopulta taipuu tämmöiseen kriisitilanteeseen. Onko mahdollista laittaa rajaa kiinni oikeasti vai ei? Vai pääseekö sillä turvapaikkaverukkeella edelleen rajan yli ja tänne sitten huolen pidettäväksi? Yksi jälleen kerran iso kansakunnan kohtalon kysymys, missä hallitus oli täysin laput silmillä, oli NATO-jäsenyys. nato, -jäsenyys. NATO -jäsenyys, jota minä esimerkiksi on tässä tsemppailun vuosikaudet ja, ja kokoomuskin on, on, on huutanut sen, sen, perään ja yrittänyt peräänkuuluttaa sitä, että kuinka tärkeää on nähdä pikkusen kauemmas kuin ä, omaa nenää pitemmälle tai seuraavia vaaleja pitemmälle. Kyse on vuosikymmenien ä, jatkumosta, joka, joka sitten turvallisuuspolitiikassa vaikuttaa aika monenkin asian potentiaalisesti ä, vielä meidän lasten ja lasten, lasten elämässä. Mutta tämähän oli siis tämän vuoden tammikuussa. Mari sanoi Reutersille, että Suomen liittyy NATO on epätodennäköistä. Venäjä oli siihen, siihen, siihen aikaan, niin oli tämä Puol Puolen ja Valko-Venäjän rajahybridioperaatio oli menossa, oli ruvettu keräämään joukkoja kasaan Ukraina hyökkäämistä varten ja niin edespäin, mutta mut silmät oli edelleen kiinni. Kunnes sitten tuli se hyökkäys ja jälleen kerran Salamana äh, muuttu Marinin hallituksen näkemys siitä, että onko NATO-jäsenyys oikeasti tarpeellista vai ei. Mutta tämäkin asia tehtiin pakotettuna. Äh, ja sitten tietenkin tämä isoimpia Suomen kansakunnan kohtalon kysymyksiä, meidän julkinen talous ja yleisesti ottaen kansantalouden kestävyys. Vielä viime vuoden lopulla Matias Mäkönen, varapuheenjohtaja SDPstä, kertoi, että Suomen taloudella menee lujaa, vaikka kokoomuslaiset sanoo sitä, tätä tai tuota. Ja jälleen kerran, silloinkin sanottiin, että, että se, että on väliaikainen nousukausi ja pikkusen paranee työllisyysluvut ja, ja BKT vähän kasvaa, ei tarkoita sitä, että taloudella menee lujaa. Se tarkoittaa vaan sitä, että meillä menee väliaikaisesti hieman paremmin kuin Aikaisemmin meni. Ja nyt ollaan tilanteessa, vuotta myöhemmin ollaan tilanteessa, jossa Suomi on sukeltamassa kohti lamaa tai mahdollisesti kohti taantumaa, mahdollisesti kohti lamaa ja kaikki talousennusteet näyttää jälleen kerran huonompaan suuntaan tämä on täysin laput silmillä maan johtamista. Tämä on ärsyttää, että näiden ihmisten pitäisi olla tämän maan välkyintä porukkaa. Ihmisiä, jotka pystyy näkemään pikkusen kauemmas tulevaisuuteen kuin tosiaan seuraaviin eduskuntavaaleihin, tai seuraavaan A-studioon, tai seuraavaan budjettikäsittelyyn. Mutta ei, ei, tällä porukalla ei yksinkertaisesti näytä olevan semmoista ennakointikykyä, semmoista proaktiivista ajattelua, skenaarioajattelu jolla, jolla, he pystyisivät niinku katsomaan pikkusen tulevaisuutta, että no entä jos maailma ei meekään aina just sillä tavalla kuin minä haluaisin? Entä jos maailmassa tapahtuukin, entä jos se heikoin skenaario, Onkin totta. Tai entä jos asiat menee vieläkin huonommin kuin mitä vaikkapa valtiovarainministeriön talousennusteissa on ennustettu? Mitä sitten tehdään? Tämmöistä varautumista Suomessa ei tähän ollenkaan, vaan me eletään kriisistä kriisiin täysin laput silmillä. Tulee turvallisuuskriisiä, tulee talouskriisiä, tulee pandemiaa, tulee mitä tahansa. Niin aina ensimmäisenä Marinin hallitus on kertomassa itselleen ja, ja kansalaisille, että kaikki on valmistauduttu hyvin, kaikki on helvetti hienosti, Kun Kun Kunnes seuraavassa budjettikäsittelyssä joudutaan taas ottaa helvetisti vaikka lisää velkaa tai joudutaan tekemään hirveitä äkkikäännöksiä politiikassa ihan vaan, ettei me jäähän niin kuin, uh, maailman äh, politiikan niin merien myrskyjen jalkoja. Ei tämmöinen ole mun mielestä hyväksyttävää. Ja jos tähän asiaan haluaa vaikuttaa, niin eduskuntavaalit on tulossa tuossa puolen vuoden päästä ensi vuoden huhtikuussa. Ja silloin kannattaa muistaa äänestää viisaasti. Jos haluat tukea mua rahallisesti, näihinkin videoihin menee aikaa, niin kipaskaa katsoa mun Patreon tuosta alta. Sen pidemmittä puheitta. Kiitän seurasta. Palataan ensi kerralla asiaan. Se on moro.